Vuonna 2023 striimaus on keskeinen tulonlähde muusikoille. Keskimäärin Spotify maksaa 0,003 euroa ja 0,005 euroa jokaisesta striimi kohti. Eli jos artistit kuunnellaan 1 miljoona kertaa, niin hän tienaa 3-5 tuhatta euroa. Onko tapahtunut mitään muutoksia viime vuosina levyn myynnissä, vaikka edelleen suoratoistopalvelut ovat toiminnassa? Joo, siis semmoinen todella positiivinen muutos, mikä on tapahtunut, että nuoriso on löytänyt takaisin levykauppaa ja CD-formaatti on nousemaan päin. Kun viimeiset 15 vuotta ollaan käytännössä eletty vinyylibuumia, niin nyt ollaan siirtymässä nykyaikaan, eli CD-buumiin. Onko vuoden ajalla väliä levyn myynnin kannalta? Onhan sillä, juu. Syksyisin tulee uutta levyä ihan hulluna koko ajan ja kesällä sitä on vähän hiljaisempaa ja jengi on terasseilla ja fiilistelee musaa sitten sitä kautta ja festarit sun muut, niin silloin julkaisutahti on luonnollisesti vähän hiljaisempi. Suomessa iso osa menestyvien muusikoiden tuloista tulee radiosoitosta. Radiosoitossa oleva kappaleessa artistille voi rapsahtaa jopa 10 euroja yhdessä kappaleen soittokerrassa. Mitä yleensä ostat levykaupasta? No vinyylejä, joo. Tuleeko käytyä usein levykaupoilla? No ei ehkä niin usein. Tai enemmän mä ostan ulkomailta, että nyt vaan mä ostan vasta lahjaksi. Ja sitten jos on jotain tietty levy, mitä hakee, niin sitten ehkä joo. Tai sitten tilaa netistä kanssa, mutta ei ehkä niin usein. Ootko kauan harrastanut vinylejä ostoa? No meillä on ollut soitin aina mun perheessä, niistä on niinku kerännyt niitä. Ja sitten nyt mun kämpiksellä on kanssa, niin nyt se uusi buumi on alkanut ehkä vuosi sitten. Pienemmät arssit elävät edelleen fyysisten levyjen ja bändipaitojen ja muilla fanituotteilla.